Jaha, terve puo. Täs nyt katella sitä tuota ketjuhommua tähän. Viimeiseen. Näytin noita sakkeleita. Varmaan joutuu niitä ketjuja vähän sen katkomaan. Pitää sontoon ne helvetisti sinne. Pitää laittaa tuota, jos se elää sen lähtöön, niin pyörimään tuon. Jonkun aikko on lämminnä tossa. Katsotaan sitten, katsotaanpas nyt lähteekö se ihan avuaimesta ihan kotoa tulti hakemaan niin tätä käynti. Ensi viikolla on jo sitten kovempaa pakkasta. Niin saattaa olla jo sitten. Ja näitä vanhoja koneita kehtoo sitten. Riäkätä sitten kehtoo. Elektrisiti tullut ainakin. Vähän sen hehkuta. Taas on sonnassa joka kun. En puhuta kaasua pois. Aha. Nytpä en lähekkää tuosta. No sen verran, että paska pakkasta, niin se ei lähekkää tuosta. Pitää jo tuolla. Perkele! Avaimella lähtenä mukaan. 10 miljardia astetta pakkasta ja pasku, niin se ei sonnassa, ympäri sonnassa, niin se ei lähe. Paska sonnassa. Liitassa, limassa. Paskassa. Mitähän se sanoo tästä? Mitäs nuo sinne? Yhiste. No? En lähe. En, kun se on se sonnassa nyt. Joka kohta sonnassa. No nyt se ei kyllä kytke. No elää nyt. No. No en lähe nyt. No, elää nyt kehto. No nyt. En ihan lähe. Sonta ja pakkanen tekee tätä. Sonnantaanko se? Liitantaa, paskastaa. Tää pyöriä sun vähän. Paska tekee tehtäviä. Siinä ne ois ketjut. Sonnan sisällä ne.
vähän tönttää tosta paskoa pois. Tarvii sen kanssa naiden latattus.
paska liitta on siinä pilun limaa. Ei se mene ollenkaan sinne päin. Ei. Liian rajusti lähtöön menemään, tipahtaa. Matala kuvio, se tipahtaa pois.
saatana onnistuttamaan. Perkele tai. Paskanaruva ei onnistu. Kyllä. Nyt varovasti.
aika napakan näköisesti kävis pialle kyllä. Ei siinä mitään. Ajetahan lissiä
sakkeleita kiinni. Ja nämä on pois. Tuokkaas tuonne sakkeleita yhden.
minäpä en sovi. En helvetissä. Minä en mene
paljon joutuu katkaisemaan. No ne ihan muuten käyvät, mutta lyhyet, liian pitkät. Pikkusen aija. Muuten ne kävis, mutta on ne... Vielä pitää niitä kiristää tuosta kesken. Tässä alkaa pimmeä tulla jatkoa huomenna tuota operaa.
Kyllä sitten ihan pihakäyttöön sopivat ketjut tulloo tommosen piha-aijon. Ne joutuu vähän modifiin, mutta huomenna ne pimmellä ruvella leikkelemään niitä. Jos leikellyt niitä, vähän joutuu katkomaan niitä. Kiristää sillä tavalla, että ne on kunnolla, että ylimääräiset leikkoo pois. Metisäkki en muista, että ne olisi pulttia pitänyt 19 milin. Olisi niitä ja sakkeleita muutama enempi. Mutta jospa noille nyt pärin. Sieltä ei sillä tavalla tie ajo tuolla, vaikka nyt pikkusen löysälle jääpi. Kunhan vaan sillä tavalla, että eivät tartu mihinkään ja pysyvät piällä. Muuten tuntuvat aika näpäkästi sopivan tuohon. Tässä on pyöräkoko on vähän pienempi kuin massikassa. Niin sen takia ne on lisäksi on tuo muutenkin raktorkuvioon verrattuna tuo teollisuuskuvio, niin se on matalampi. Niin se senkin takia niin ne on väljemmällä. Pitää vettä noilla sakkeleilla keskeltä kiinni. Ja sitten sitten ylimääräiset, kun saa kiristettyä kunnolla ylimääräisesti sitten leikkelemään. Niin kyllä näistä ehkä tämmöiset piha-ajion niin ketjut suopi. Oiva pattes. Mutta katoutta. Postinkään.